Siitäpä lähdetään Kirintovaaraa kohti. Saa nähdä paljonko tänään mennään. Minkälainen reissu ylipäätänsä tehdään. Jukin kanssa ollaan paljonkin päiväreissuja käyty, mutta tämmösiä mettäyöreissuja ei oo tehty. Saa nähdä, että miten teltassa nukkuminen esimerkiksi onnistuu. Tapion pöytä. Tommonen latvaton kuusi. Tää Juki ihmettelee. Siellä olet heti pois reitiltä. Ei me taideta sinne lähteä. Ei. Tule. Juu vaan, mennä. Saa nähdä miten sääskien kanssa. Ostin apteekista jotakin tämmöstä koirille tarkoitettua suihketta. Nytpä se nähdään, että pelittää. Mitä sä nyt ainakaan alussa ihan älyttömästi on, mutta sääskiä, mutta saapi nähdä. 800 metriä Riisitunturin huipusta. Mennäänkö me sinne? Kivetäänkö? Hyvä. Aika lämmintä, joku 19. Huomenna aamuksi lupas vähän sadetta. Lepä Juki. Mennäpä kattelemaan. Oi, kato varma. Mulla on niin kauhan vauhti päällä, että heti alkuun, että hirveä häseiltä. Juki siellä häseillä. Käydäänpä katsomassa maisemia. Juki kattoo hajuja. On kyllä. Oi. ...25 Kirintovaara. Ei me sinne asti tänään varmaan mennä. Joo, mennään. Tultiin alas just tuolta Riisitunturilta. Riisijoki. Joo. Jukilla on kiire. No. Makia ilta, kello on 5:30 alkaa olemaan. Pidettiin pieni juomatauko tuossa Uudenlammin laavulla. Ja nyt lähdetään eteenpäin jatkamaan. Hieno. Hieno, hyvää iltaa tulla. Huomenna näytti välillä 6-7 metriäkin tuulta. Tosiaan siihen aamuksi pikku sadetta. Saa nähdä kastutaanko. No tää alku menee
Alkureitti menee samaa kuin tuo riisin rääpäsy ja rietas. Ja tästä Uudellamme laavun jälkeen vähän niin haarautuu, lähdetään tänne Kirintavaaraan päin. Käydään joskus, jos ei tällä reissulla, niin jollakin toisella reissulla tuo riisin rietas kävelee. Katsotaan nyt. Pitkospuut kyllä alkaa olla, niin kuin reittikuvauksessakin sanottiin. Niin huonossa kunnossa, että saa kyllä katsoa, että käveleekö vieressä aivan pitkoksilla. Hevo Harri. Tää se kyltti sun. 328 metriä merenpinnan ylä. Tupii vitän, kato. Hop, arava. Onpa jyrkkä. En tiedä miten GoProssa näkyy. Muutenkin, niinku reittikuvauksessa sanottiin, niin aika haastavaa maastoa on. Jukilla on vähän liikaa virtaa, turhaa vettää tuossa. Varoppa Juki. Siinäpä onkin pahaa paikka. Hop. Otetaan tosiaan loppu huoltokin tämän kuun alussa, ettei tunnu tulipaikoille puita eikä siivota vessoja eikä muuta. En tiedä kuinka tämä sitten menee tää reitti huonoon kuntoon. Välillä suota ja välillä kivikkoja. On mukava kulkea. Liittolammilla käytiin äsken. Otin vaan vettä siinä. Sattui niin tyveen paikka, että siinä pärjäsi ihan jumalattomasti sääskiä. Lähdettiin jatkamaan eteenpäin siitä. Eteenpäin jatkettiin. Katsotaanpa mihinpä mennään. Koljatin laavukassi on joku seuraava taukopaikka. Kirkkotunturis alla. Ei vittin äsken kuvata tai ei jaksanut, kun noustiin tänne. Oli melkoista petsaamista. Ei tosi paljon sääskiä siinä paikassa. Ei paljon hyvää huvittanut pysähellä eikä
eikä kuvaillakaan. Koitettiin edetä mahdollisimman nopeasti pois siitä ja päästiin siitä niin mukavampi. Joo, märkää täällä on tosi paljon. Paljon märempiä paikkoja kuin tämä. Kunnolliset kengät kannattaa laittaa jalka. Oh yeah. Onpa kyllä. Kelapa ihastella. Tullaan sen Goliatin laavulle. Oho. Aika kompuro. Kato Juki, löydettiin lähde. Saadaan vettä. Oho. Jää. Huomenta. Sadepäivä. Aamuilla alkoi vähän tihuttelemaan vettä. Eipä siinä mitään. Kahvit ja puurot ja Jukille ruokaan. Pitää tässä kohta puoli alkaa jatkamaan matkaa. Oli aika raskas se loppurytistys, rypistys. Eilen kun tultiin tähän laavulle. Ja sitten myöhään se meni, että pääsi nukkumaan 12 maassa. Niin ei sitten. Ja Juki oli pikkusen levoton. Se kuunteli ääniä. Torkahti ja taas säpsähti ylös. Kyllä se sitten aamuyöstä nukkui sekin. Eihän se muutamankin tunnin kun saa nukahtaa. Kyllähän se vähän auttaa. No niin. Eikä se mitään. Lähdetään kävelemään tuolle Kirintävaaraan päin. Eli kävellään reitti loppuun. Tuleepi kyyti sitten tuolta hakemaan. Vähän epävakaista säätä ja tuuli alkaa olemaan aika kovaa tuossa puolen päivän jälkeen. Ei jää enää pitemmäksi aikaa. Goliatin vaaralta pari kilometriä tultu nyt. Oli vähän tälle reitille helpompaa maasta. Se kovasti tuli tuossa yhdessä välissä vettä. Vähän kastutti. Mutta ei paha. Jukilla on hyvää meno. Vähän liiankin reippaana, kun mennään vettä. Oli kaikkia mielenkiintoista. Niin, taas
Ollaankin tuntuu jokunen pätkä tämmöstä kovin kivikkoista polkua. On tää joki ei oikein ymmärrä, että mulla rinkka selässä, niin mä en oo ihan niin nopea. Mennään vähän alkaa puuskututtamaan välillä. Niin siitä vaan ylöspäin. Oi. Huhhuh. Heki tulla. Ei muuten ollut montaa autoa Riisitunturin parkkipaikalla ja tällä reitillä ei oo tullut yhtään ihmistä vastaan. Vähän kengänjälkiä näkyy. Joku on koiran kanssa kulkenut kans, mutta ei oo porukka, että ihan itekseen on Jupin kanssa saat kulkea. Tuossa äsken aika nytten vähän huono sinällä, että no, Juki pitää muutenkin vauhtia, mutta ei tässä kovin huvita pysähtyä, että pitää tehdä tuleet telttaa ynnä muuta. Mutta apteekista asti kaiken hyttys kättä koirille. Se on kyllä Jukista pitää nyt tosi hyvin pois. Sääsket. Tietenkin kuonoja. Silmäkulmiin koittaa mennä paikallaan olla, mutta muuten ne kyllä karttaa. Hyvää tuote. Muutenkin Jukille olisi kyllä mettoja löytyisi täältä. Varmasti. Monestakin paikkaa. Se pääsee lystiä. Jaa. No me. Ylös päästiin taas. Grintavaara on 7 kilossa. Pitää pitää taukoa, täällä sattaa sumusta. No niin, Karitunturissa käytti kengät kuivaamassa ja syömässä. Ja nyt laskeuduttaa alas täältä. Grintavaaraa kohti. 7 kilsaa jäljellä. Kauhea tuuli, loppu sataamasta ja alkaa tuulemaan. Eipä oo ehkä sääski niin paljon. Tuolla Ahmatuolla ei mennä nytten käymään. Siellähän on ihan kämppä. Ei enää huolleta, mutta siellähän voi seuraavalla reissulla olla yötä, mutta kerran tämä nyt ilmojen takia. Ja tähän tämä reissu, että lopetellaan tuonne Grintavaaraan. Sitten päästään jääpiville seuraaville kerroillekin näkemistä.
Juki näki teeren. Niin nyt vähän ahistaa, kun ei pääse persi. Syksyllä sitten. Alkaa hilloja olemaan. Kuoppavaaran laavu tultiin ohi. 3,5 kilsa Kirintävaaraan. Alkaa tämäkin reissu lähentyä loppuun. Joo, mahtava reissu. Tiesin kyllä, että täällä on mahtavia paikkoja ja huiput maisemat. Niin. Tässä aina liveenä on huomattavasti hienompaa. Nythän tämä oli nopea tämä reissu, meni vähän tämmöiseksi etenemiseksi, mutta sitä kun jalkasi on liikkeellä, niin ehtii kateellakin kuitenkin, mutta monilla paikoilla tosiaan oli sääskiä niin paljon, että ei hirveänä huvittanut jäähän. Ihan alkukesästä syksyllä niin käymään uudestaan. Niin. Ja sillä että pari 3 yötä niin ehtii katsoa kunnolla paikkoja ja käydä eri paikoissa ja kierrellä jos haluaa vähän muutakin reittejä. Nythän tuli vähän tämmöistä etenemistä, että mitä me lähdettiin eilettäin tuolta Riisitunturin parkkipaikalta niin 4 maissa. Ja nyt on pikkusen yli puolen päivä, että alle vuorokauan reissu. Ainakin itelle rinkkaselässä ihan käy jo kunnon kuntoilusta. Ja tämä Juki on kyllä tämmönen kans, että sillä tätä vauhtia riittää. Hyvä kun pysyy perässä. Voitaisko mennä? Juki. Mitä vieläkin jaksat siellä? Kauhea nuuhkutus vaan.